No heippa! Tervetuloa tänne mun kanavalle. Ja viimeksi me tehtiin kransseja ja tällä kertaa mä näytän teille mitä hurjan haastavia ompelutöitä mulla on tässä työn alla tällä hetkellä. Ja sen lisäksi käydään katsoa vähän mitä kuuluu mun tämänhetkisille neuleille, mitä mulla on työn alla ja mitä on valmistunut. Mutta ensin katsotaan näitä mun ompelutöitä, koska nämä osittain selittää myös sitä, minkä takia on ollut vähän tämmöistä pientä väliä tässä syksyllä, että ei ole tullut kuvailtua. Viimeksi siellä kranssitekovideolla vähän kertoilinkin, että kesä oli vähän semmoista, semmoista ja tämmöistä aikaa, kun oli niin kauhea kuuma silloin heinäkuussa. Mutta sittenhän tuli syksy ja tuli syksyn viileydet. Kransseja tuli tehtyä, kaikki se 1 kappaletta. Mulla olisi kovasti haaveissa tässä, että saisin tehtyä niitä vielä lisää ennen joulua, mutta tämä tämän päivän ompelutyö varmaan kertoo ehkä syytä siihen, minkä takia sen enempää kransseja kun ehkä näitä videoitakaan ei ole tullut ihan kauheasti tehtyä tässä syksyn aikana. Ja sehän johtuu siitä, että meillä on tullut perheen lisäystä tässä syksyllä. Meillä on täällä taloudessa pieni vauva ja tää syksy nyt on oikeastaan mennyt vähän semmosessa vauvakuplassa, hyvinkin höttöisissä tunnelmissa. Elikkä täällä on siis mun ompelutyönä niinkin hurjan vaativa kuin harso. Ja näitä täällä olisi tarkoitus nyt tehtailla, koska näille on nyt tarvetta. Ja mä oon näitä muutamia jo tehnyt ja sitten mulla on tuossa vielä pino tulossa näitä harsoja lisää. Mulla on täällä tällaisia yksivärisiä, nimenomaan värikkäitä harsoja. Äitiyspakkauksen mukanahan tulee aina se pari semmoista valkoista harsoa, mutta ne tunnetusti harvemmin on kauhean valkoisia hirveän pitkään. Niin ajattelin, että no voisin tehdä itse tämmöisiä värillisiä versioita niistä. Ja mä oon nyt hyödyntänyt meidän lähikangaskauppaa. Kävin syksyllä aiemmin tuossa Jyväskylän kangaskaupassa ostamassa harsokangasta. Siellä oli ihan superkauniita, ihan höpöihania semmosia syksyn sävyisiä harsokankaita, mutta päädyin nytten värifriikkinä ottamaan 2 eri sävyistä vihreitä. Ja nyt tässä mulla on ompeluun tulossa seuraavaksi tämmönen ihan superkaunis, jossa aika hyvin näkyykin, tämmönen männyvihreä. Eli vähän tämmönen keltaiseen taittava vihreän sävy. Ja sitten toinen vihreä sävy, mitä sieltä ostin, niin oli sitten tämmönen enemmän siniseen taittava vihreä, eli tällainen, tuossa näkyy aika kivasti. Ei ole siis petroli, vaan on tällainen vähän niin kuin kuusimetsän vihreä, semmonen niin kuin kylmään taittava vihreän sävy. Näitä ostin molempia sellaiset 2 metrin palat. Ja nyt on ihan simppelisti tehnyt niin, että on leikannut ne 4 osaan. Eli korkeutta ostin sen 2 metriä ja sitten siinä oli se tehdasleveys, niin siitä sai aina 4 harsopalaa leikattua. Ja tää on siis tuplaharsoa. Eli toisin sanoen 100% puuvillaa. En ole siis esipessy näitä ennen leikkausta kuulostaa ihan joltain lääketieteelliseltä toimenpiteeltä. ennen kankaiden leikkaamista tai ompelua, vaan nyt ajattelin tehdä silleen ovelasti, että ensin leikkaan ja ompelen ja sen jälkeen vasta pesen nää, koska harsokangas on semmoinen, että se menee silleen kun todella ruttuun sitten siellä pesussa, niin siinä olisi ollut melkoinen homma sitten lähteä silittämään sitä uudestaan auki, että saa sitten fiksusti taiteltua reunat ja ommeltua. Näiden lisäksi kaivelin noita omia kangasvarastoja ja totesin, että mitähän ihmettä minä näitä täällä hilloan turhaan, että kun näille on nyt oikeasti tarve, niin otetaanpa käyttöön. Eli mulla oli itsellä tuolla varastossa tämmöistä
tosi kaunista. Tämmöistä vaalean bacon sävystä. Olisikohan tämän nimi ollut joku latte, cafe latte tai joku vastaava tämän värisävyn nimi. Mutta siis tämmöistä vaaleanpeikeä harsoa ja sitten on vielä tämmöistä laventelin väristä harsoa. Tuommoista kaunista laventelin väristä harsoa. Näitä semmoset palat. En ole mittanut sen tarkemmin, että paljonko näitä nyt tässä on. Tää on esimerkiksi tää laventelivärinen harsokangas, niin tää on tämmöistä kakkoslaatusta. Tossa näkyykin, että tässä no ei nyt ole ihan puolivälissä tätä kangasta, mutta ehkä semmoinen niin kuin 1/3 siitä kankaan toisesta päästä. Siitä korkeudesta kun katsotaan, niin täällä on tämmönen tehtaalla ilmeisestikin kursittu 2 palaa yhteen tälleen tyylikkäästi, niin se on jäänyt siihen keskelle ja sillä tää on myyty semmoisena kakkoslaatusena ja on tän silloin ostanut itselle ajatuksella, että mä olisin tehnyt tonne kummilapsille tai pienemmille muksuille niin jotain semmoista kesäkampetta näistä sortseja tai vastaavia, mutta nämä on vähän jäänyt tekemättä sitten kuitenkin. Ja ajattelin nyt, että no mitäpä näitä hilloamaan täällä ihan turhan päiten, että ottaa nyt käyttöön siihen käyttöön, mihinkä tarviaa ja enemmän niistä on riemua silloin, kun ne on käytössä, eikä tuolla kaapissa vaan möhöttämässä. Joten tämmöiset värit näihin harsoihin tulossa. Ja mitenkä näitä nyt sitten ompelen, niin ihan oon taittanut reunan kaksinkerroin. Tosta noin näkyykin. Eli ensin sen raakareunan kertaalleen ja sitten vielä toisen kerran. Ja silittänyt siinä välissä, niin se pysyy paremmin sitten paikallaan ja sitten on neulannut tämän. Ja sen jälkeen ihan suora ompeleella ommellut tämän reunan. Eli en ole mitään joustotykkejä tai vastaavia käyttänyt, että ihan vaan ompelukoneen suora ompeleella ommellut. Mä ompelen nämä reunat siis suora ompeleella. Ja mulla on ompeleen piston pituus 3,5. Ja ihan vaan keskellä toi neula. En ole laittanut mitenkään sijoitellut toiseen laitaan. Et menen ihan sillä, että se on siinä keskellä. Näköjään puhelin on jäänyt äänelliselle. Et se menee siinä keskellä. Ja sitten pidän tän painin jalan täällä kankaan reunassa. Niin silloin se ompelee aika hyvin siitä mistä pitääkin. Mä oon taittanut sellaisen reilun sentin verran, koska tuossa ehkä puolitoista senttiä täältä reunasta kaksinkerroin. Niin tämmöisillä spekseillä mä saan sen menemään aika hyvin, jolloin lopputulema näyttää oikealta puolelta tämmöiseltä. Tämmönen ihan siisti. Ja sitten nurjalta noin. Eli vähän tähän jää tätä reunaa, mutta ei se nyt haittaa ainakaan itse. Ja ajattelin, että kokeilen nyt vähän, että miten se nyt oikein menee tässä. Ihan en ole kauhean tarkkaan näitä reunoja kumminkaan taitellut, että siinä missä yhdessä reunassa tänne tulee vähän tämmönen leveämpi, jää tänne tavallaan niin kuin ylimääräiseksi, niin sitten taas toisessa reunassa samalla tavalla ommeltuna, niin sinnepä ei jääkään enää ihan hirveästi tänne tätä ylimääräistä reunaa. Eli tässäkin näkee se, että ei ole ollut sellaista niinku... En ole viivottimen kanssa tätä taittanut, eli hyvinkin vaan silmämääräisesti. Mut mennäänpä seuraavaksi kattoo mun neuletöitä. No niin, jatketaan täältä neuleiden puolelta. Mutta ennen kuin me mennään näihin mun neuleisiin, niin palataan hetkeksi Tampereen kädentaitomessuille.
koska tänä vuonnahan me en päässyt sinne sattuneesta syystä. Me möhisteltiin kotosella vauvan kanssa ja oltiin vaan tyytyväisiä täällä. Ja tässä kohtaa iso kiitos kaikille teille, jotka olitte siellä kädentaitomessuilla ja postasitte Instaan sieltä videoita ja kuvia. Tai siis minä. Minä kyllä nautin niistä ihan yli kaiken. Oli jotenkin ihanaa päästä vähän semmoiseen messuhuumaan mukaan ja pääsi vähän kurkistaa, että no mitä kaikkea siellä on ollut tänä vuonna. Ja siellähän oli ollut vaikka mitä ihanaa, joten toivottavasti ensi vuonna on kanssa vähintäänkin yhtä hyvät kädentaitomessut sitten luvassa. Sinne olisi tarkoitus päästäkin sitten käymään. Mutta tänä vuonna mulla jäi Tampereen keikka väliin ihan totaalisesti niin, että en paikan päälle päässyt. Mutta sehän ei tarkoittanut sitä, etteikö olisi voinut vähän shoppailla sieltä, koska mulla on maailman ihanin ystävä, joka kävi siellä messuilla ja muisti minuakin ja pisti sieltä sitten viestiä, että hei, nyt ollaan niin kuin huudeilla, että onko jotain sellaista, että mitä täältä tarvit. Ja yhden semmoisen täsmähankinnan sieltä sitten vähän silleen etänä sain hommattua. Ja itse asiassa ne oli tämmöiset lasten rukkaset. Kyseiset rukkaset on ollut meillä kyllä ihan ehdottomat talvelle, että ne on ollut ihan huippuhyvät, joten sellaiset sain sieltä hankittua etänä. Ja sitten katse siirtyköön tänne, koska siis mä oon viime vuosina hurahtanut keramiikkaan, käsin tehtyyn keramiikkaan aika täydellisesti. Mä oon jotenkin löytänyt sen ihan eri tavalla ja hoksannut, että Suomen maassa on valtavan monta ihan siis äärettömän taitavaa, kauhea mikä ruplatus tuolta kuuluu, sori, äärettömän taitavaa keramiikan tekijää ja yksi niistä on tällainen kuin Kaunist, sellaisella nimellä tai sellaisella toiminimellä tai yritysnimellä toimiva henkilö, joka tekee muun muassa tällaisia mielettömän upeita mukeja. Ja tää oli siis sellainen muki, mitä jäin viime vuonna, kun me oltiin siellä yhdessä tämän kyseisen ystävän kanssa. Ja me käytiin pyörimässä siinä kojulla vaikka kuinka monta kertaa ja mä pyörittelin tätä kyseistä mukia. Tätä oli silloin sellaisena pienempänä versiona siellä tarjolla. Pyörittelin tätä vaikka kuinka monta kertaa käsissä. Oli silleen, että voi että pitäisikö nyt ottaa vai eikö nyt pitäisi ottaa. Ja voi. Ja sitten meillä loppui vähän silleen, aika kesken se vähän silleen osittain unohtui ja se jäi hommaamatta ja se jäi vähän harmittaa. Ja sitten oli kovasti tarkoitus, että no tänä vuonna, jos sitten sinne pääsee ja näin, niin sitten hommaan. Mutta koska en sinne Tampereen messuille päässyt, niin kyseinen ystävä sitten halusi ilahduttaa minua ja hän oli ostanut mulle tämän lahjaksi. Ja siis tää on ihana. Tää on ihan mielettömän upea. Ja tää on nimenomaan nyt se sellainen isompi versio. Ja tähän mahtuu paljon kahvia. Mistä mä oon todella onnellinen. Kaunis, niin kuin se on se nimikin. No mun ostokset sieltä kädentaitomessulta nyt tosiaan rajoittui niihin rukkasiin. Ja sitten mä sain ton iki-ihanan mukin sitä lahjaksi. Mutta sitten tuli mieleen, että no, kun ei pääse sinne messuille kumminkaan hypistelemään niitä ihania lankoja, niin aika monet vloggaajat ja kädentaitoihmiset myy kuitenkin omia vähän niin kuin käyttämättä jääneitä lankojaan sitten erinäisten nettikirppareiden kautta. Ja sinnepä eksyin minäkin ja voinpa sanoa, että tää oli kyllä ihan semmoinen match made in heaven, koska siellä eräs neuloja oli sopivasti laittanut myyntiin itsellään käyttämättömäksi jääneitä lankoja. Ja mä sain sieltä kotiutettua itselleni tällaisen ihanan setin. Eli 4 vyyhtiä Freja Jarnin
merinosokkia. Fingerin vahvusta. Tällaisessa ihan super herkkukeväisessä värissä. Näitä on tosiaan 4 vyyhtiä. Tää on siis väri Annie. Ja nämä on kaikki vielä samaa värierää. Ja tää on siis fingerin vahvusta 75 merinoa 25 nailonia 100 grammassa 425 metriä. Ja nämä on aivan superihanat. Ja mulle nämä on vähän tämmönen messuostos. Et vaikka ei päässyt varsinaisesti sinne messuille, niin sitten tuli vähän tälleen varjomessuiltua sit kuitenkin. Ja toisekseen tuli kyllä itselle jotenkin ihan hirmo hyvä mieli, että pystyi tämmöisenä vähän niin kuin second handina sitten ostamaan toiselle turhaksi jääneitä lankoja niin, että niistä on sitten iloa jollekin seuraavalle, eli tässä tapauksessa minulle. Ja näistä haaveilin itselleni paitaa. Mulla on vielä malli vähän hakusessa, että mikä se olisi, mutta todennäköisesti joku hyvin simppeli, vähän lentopaidan tyyppinen setti olisi ajatuksissa näistä tehdä, koska tää on kumminkin sen verran kirjavaa tää lanka. Mutta tämmönen ihanan energisoiva ja tämmönen värikylläinen vaalea väripläjäytys. Niin aika ihana. Hyvin tämmönen keväinen. Voisin hyvin kuvitella, että tuossa joulun jälkeen alkaa kiinnostaa sit nimenomaan tämmöiset raikkaat kevätvärit. Niin voi olla, että nämä sitten ehkä löytää tiensä hyvin äkkiäkin sitten puikoille siinä kohtaa. Mutta tämmöiset messuostokset. No sen lisäksi on tullut kyllä myös shoppailtuja lankoja muutenkin, mutta mennään niihin sitten siinä kohtaa, kun katsotaan keskeneräisiä. Mutta ensimmäisenä voitaisiin katsoa vähän näitä valmistuneita, koska täällä on valmistuneita nyt aika pitkältä ajalta. Sellaisia, joita en ole edes muistanutkaan varmaan näyttää aiemmin. Tai ainakin semmoinen fiilis mulla on, että mä en ole muistanut näitä näyttää, koska nämä on jäänyt tonne valmistuneiden pinoon vähän niin kuin sillä ajatuksella, että no, näitä ei voi vielä antaa eteenpäin, koska ei ole sellaiset kelit, että näistä nyt olisi mitään iloa ja hyötyä, ja toisekseen en ole kerennyt näitä vielä esitellä teille. Mutta ensimmäisenä valmistuneena nämä olisi tämmöiset ihan simppelit, sileät lasten sukat. Ja näyttävät siis tältä. Nämä on hyvinkin tämmöiset, näissä jos missä on poveria. Tämmöiset ihanat syksyn värit, tällaiset oranssit ja taittaa tonne ruskeeseen violettiin. Ja toinen sukka on sitten tällainen näin. Nämä on tehty Soppelvollenin Zauberball Crazy, eli niistä hupsuista langoista, joissa väriliuku on pitkä ja ne jokainen pallero on sitten vähän erilainen, vaikka tavallaan siellä on se sama väriliuku olemassa. En edes yrittänyt ruveta tekemään millään tavalla samanlaisia näistä 2 sukasta, koska se ei vaan käytännössä onnistu, koska se menee se väriliuku silleen ihan omassa maailmassaan, joten ihan vaan kerään sisältä ja ulkoa on ottanut langan ja 2 sukkaa yhtä aikaa tehnyt. Ja tää perus tämmönen kalanpusukantapää mulla on täällä kantapäänä ja sitten leveä nauhakavennus, paitsi että kun mä oon aloittanut täältä kärestä, niin miten se nyt sitten sanotaan, nauhalevennys. Mutta tommonen noin. Ihan perussukan kärki. Resoriin tein, siellä on kierretty 1 oikein 1 nurin resori ja sitten italialainen päättely. Että on tämmönen joustava sitten tämä näin. Ja nämä on siis menossa lahjaksi nämä sukat. En ole näitä kastellut, enkä ole höyryttänyt. Mietin, että no ehkä mä voisin nämä vaikka höyryttää vielä, että ne pikkusen silosis tässä. Mutta koska nämä menee käytännössä nyt käyttöön suoraan, niin se muotoutuu kuitenkin se sukka siihen
jalkaan sitten. Ja mulla on ehkä vähän tämmöistä sileitten sukkien kanssa, että en jotenkin näe mieltä siinä kastelussa niin hirveästi, mutta kun ne menee kuitenkin heti käyttöön. Mutta siis tämmöiset ohkaiset perussukat, ja näistä vaan tuli ihan superkivat. Tykkään tästä väristä ihan valtavasti, ja tätä oli kiva neuloa, vaikkakin tuntuu, että herra jestas, mitenkään niin lasten sukkien neulominen voi kestää näin kauan, mutta ehkä saattoi syynä olla tosiaan se, että oli aika ohut tää lanka. Tämähän on siis fingerin vahvusta, mutta jotenkin tuntuu, että tää on niin vielä hengettömämpää paikotellen kuin finkku. Ja mulla oli puikkoina, otapas nyt, mulla oli 225 puikot tässä. Eli hyvin pienillä puikoilla neuloin, mutta se oli myös tarkoitus, että saa oikeasti tiiviit sukat, semmoset, että ne kestää myös sitten käyttöön. Mulla on itellä yhdet tästä Zauberin langoista, juurikin tämmöistä samantyyppisestä langasta tehyt pitkät sukat, ja ne on ollut ihan mun lempparit. Ja ne neuloin aikoinaan 2,5 puikoilla, ja no silloin ne käsiala oli aika löysä. Sehän on mulla nyt kiristynyt tässä, mikä on ollut kyllä ihan mukava asia, mutta siitä huolimatta melkein suosittelisin 225 puikkoja sukkiin tähän langalle, että saa oikeasti semmoset niin kuin kestävät. Että harmittaa ihan suunnattomasti, että ihan lempparisukat, mutta meinaa olla reikien pohjat ja sukan pohjat täynnä sitten monesti. Niitä saa olla sitten paikkailemassa. Mutta tämmönen ensimmäinen valmistunut työ, joka lahjaksi on menossa. No sitten se, mikä viimeksi oli, kun tein tällaista neulejaksoa niin kesken, niin sehän valmistui hyvin piakkoin silloin jo heinäkuun alussa. Ja nythän se on päässyt käyttöön aika hyvin tässä syksyn mittaan. Eli tää mun perennähuivi. Ja sehän näyttää siis tältä. Ja tästä tuli ihan super ihana. Siis mä oon todella tyytyväinen tähän. Tää on niin herkun värinen. ja siis tosi kaunis. Ja se ohje oli nyt siis ihan jees. Ainoa mikä siellä nyt oli, mistä narisinkin silloin viimeksi, niin oli nimenomaan tää kirjaneule-osio, mikä täällä on. Mutta sekin varmaan nyt, että jos vaan älykkyys riittää kääntää omassa päässä se malli toisinpäin, niin ei siinäkään mitään ongelmaa ole. Mutta tosiaan silloin itsellä raskausaivot ja väsymystä ja muuta vastaavaa, niin ei ollut mitään jakoja siihen, että olisi saanut sitä pelittämään. Joten mulla se menee nyt toi kirjoneule lehtikuvio tuolla koko ajan sitten samaan suuntaan. Mutta se ei haittaa. Musta tää toimii myös näin ja tuli tosi kiva. Tykkään ihan valtavasti. Ei ole kyllä mitään valittamista tästä. Ja toimii nimenomaan tämmöisenä vähän paksumpanakin versiona. Eli mullahan täällä oli näitä tämmöisiä vähän paksumpia lankoja. Ja tää on ollut mulla tosi paljon käytössä. Ihan myös siitäkin syystä, että tää on ollut aika ainokainen huivi, mitä mulla ylipäätään on tässä nyt, mitä käyttää, niin tää on ollut tänä syksynä paljon käytössä. Suosittelen kyllä tätä perennähuivin ohjetta. Olisi aika hauska nähdä, jos innostutte tekemään näitä perennähuivia, että minkälaisia väriyhdistelmiä te näihin teette tai minkälaisia versioita. Jos intoudutte, niin täkätkää mut tuolla Instassa vaikka. Olisi hauska nähdä, että jos intoudutte, millaisia teidän huiveista tulee. Mut joo, tämmönen näin. Tästä tuli tosi nätti. Tykkään. Ja sitten toinen sellainen, mitä vilauttelin silloin jo aiemmin ja sanoinkin, että tää sitten tulee puikoille, kun tulee syksyn pimeys. No, eipä se malttanut odottaa niitä syksyn pimeyksiä. Eli karkkineule. Karkkineule on valmis. Täällä näin. Ja tän kyllä otin silloin heti, kun
heti kun heinäkuu loppu, ne pahimmat kuumuudet, niin siis en malttanut. Tää oli vaan niin, tää oli niin inspiroiva tää väriörvellys, että tätä oli vaan niin ilo tehdä. Ja tässähän on siis lankana, täällä on nämä kaikki laput täällä sivussa näihin liittyen. Tää oli siis Katian Concept lankaa, Six Blue, tällainen versio kuin Funny Socks, joka on siis merinoa, ootapas kun etsiskelen täältä, 75 merinoa ja 25 polyamidia ja 150 gramman keriä. Ja siinä 150 grammassa oli noin 400 metriä. Ei tämmöstä vähän niinku DK-vahvusta lankaa. Mä näyttää tota lappua. Oho, tänähän se ei tartu sinne. Tommonen noin. Mä en tiedä saako sitä mitään selvää nyt, mutta tommonen vyötä. Ja paidasta tosiaan tuli tällainen näin. Mä tein sinne tällaisen raklan hihat ja sinne raklan hihaan tommosen simppelin pienen pitsikuvion. Ja sitten niskan puolelle tein lyhennettyjä kerroksia. Tuossa näkyykin vähän, miten se menee, toi väri näyttää tuolta, että miten ne kerrokset on mennyt, jolloin tää niskapuoli nousee vähän korkeammalle. Pääntien on tehnyt yksi oikein, yksi nurin resoria ja kääntänyt sen kaksin kerroin. Ja lapsi sai sitten itse valita, että kummalla puolella me lähdetään tekemään, että kumpi on kivempi, tämmönen pinkki-oranssi puoli vai sitten mikä tänne sisälle jää tämmönen violetti-sininen. Ja totta kai me lähdettiin pinkki-oranssilla, koska onhan se nyt ihana. Ja joo, sitten ihan vaan lisäykset joka toisella kerroksella. Perus raklan paita. Sitten hihoihin tein, paljonkohan me tein tänne? 1, 2, 3, 4, 5. 5 kertaa tein kavennuksia tänne hihaan. Tolleen tasaisesti. Ja sitten muuten ihan suora hiha. Ja sitten täällä ihan lopussa vähän ennen resoria, niin täällä sitten tein semmoset nopeet kavennukset vielä tonne hihan suuhun, että sit saatiin vähän tämmönen pussittava. Ja sitten tänne yksi oikein, yksi nurin resori ja italialainen päättely tänne sitten hihan suuhun, niin se joustaa taas vähän paremmin. Hihat tein luuppaamalla 2 hihaa samaan aikaan, niin sitten hyvin pysy mukana, että mitä on tehnyt, milloin on kaventanut ja milloin ei. Ja että tulee samanlaiset hihat ja tulee sopivan mittaiset. Ja helman tein sinne kanssa, muistaakseni tein pari kertaa pieniä kavennuksia. Saatiin vähän leveyttä pois. Ja sitten tuolla ennen resoria en lähtenyt enää kaventaa täällä, vaan sitten ihan suoraan vaan yksi oikein, yksi nurin resori tänne ja italialainen päättely. Et tästä tehtiin tämmönen rento paita, neulepaita. Ja tää on siis vaan ihan superkiva. Tää on jotenkin vaan niin semmonen hyvän mielen karkkineule. Joten joo. Ainoa tästä oli se, että kun tän kasteli, niin yllätyin kyllä ihan todella, että tää kyseinen lanka, niin tämä päästi ihan valtavasti väriä ja nimenomaan tätä pinkkiä väriä. Et sitä joutui huuhtelemaan aika monta kertaa ja sitten laitoin jo ihan etikkaakin sinne veteen, että se jotenkin vähän sitos paremmin sitä väriä kiinni, kun tuntui, että herra jestas, lähteekö täältä niin kaikki pinkit irti, että kun se pinkki oli nimenomaan se juttu, minkä takia tää oli niin kiva tää lanka. Mutta tosi monta kertaa joutui huuhtelemaan ennen kuin tuli puhas vesi. Eli se oli vähän semmoinen negatiivinen asia tähän lankaan liittyen, mutta muuten neuletuntuma oli tosi kiva ja mä tein tän resorit tein 325 ja muuten neuloin 375 puikoilla. Kyllä, tämän paidan vai 4.
375 metän neuloja. Joo, kyllä vain. Ja. Lanka oli tosi riittosaa, eli mullahan oli siis 4 kerää tätä varattuna, että me tekisin myös toisen paidan, sitten tonne kummilapselle myös, mutta kyseiset langat siirtyi sitten kyseisen lapsen äidille, että hän voi neuloa sitten sen paidan siinä kohtaa, kun kerkee. Eli tässä nyt on sen verran monta prokkista itselläkin vielä kesken, että nyt en kerkeä hänelle sitä neuloa tähän kohtaan, joten jos äityliini sillä kerkee sitten neuloa itse vaikka tälle talvellisen paidan, niin saa vähän nopeammin kuin täältä sitten kummilta sitä. Mutta riittosa oli lanka, eli tähän meni, tähän meni vajaa 2 kerää tätä kyseistä lankaa. Eli semmonen vajaa 300 grammaa. Joten hyvin riitti se 2 kerää, tai hyvin riittää 2 kerää tämmöiseen tämän kokoiseen paitaan. Ja hyvin siitä riittää niistä lopuista langoista. Tosiaan laitoin ne 2 muuta kerää ja sitten vielä muistaakseni sen loppujämänkin, mitä tästä jäi ylite, niin sinne mukaan, että et saa sitten varmasti neulottua tarpeeksi ison paidan sitten sinne myös. Mutta tämmönen toinen valmistunut. Ja sitten, eikä siinä vielä kaikki. Toinen lastenpaita on myös tässä valmistunut vähälle aikaa. Ja sehän näyttää tältä. Tätä en ole edes teille näyttänytkään missään kohtaa. Ja tää oli semmonen, mikä kyllä hyppäsi saman tien puikoille, kun sain ton karkkineuleen tehtyä. Niin sitten siirryin kyllä tähän seuraavaan paitaan. Eli tää oli kans semmonen lapsen toivoma paita ja lapsen toivomissa väreissä. Ja tähän ei ole myöskään mitään valmista ohjetta, niin kuin ei ollut tuohon karkkineuleeseenkaan, eli ihan itse on tämän soveltanut. Ja tätä paitaa en ole vielä kastellut, on ollut vaan laiska. Joo, ei ole mitään muuta syytä kuin se, että on ollut vaan laiska. Eli ei ole ollut niin tämmöistä neulepaidan tarvetta vielä, niin sitten tää on vaan vähän jäänyt. Mutta, oi että toi ruplattaa niin kauhean kovaa toi astianpesukone. No, paita näyttää siis tällaiselta näin. Ja mitä tässä nyt on erikoista, no ei varmaan nyt sinänsä mitään. Aika samalla sapluunalla lähdin liikkeelle mitä tuossa karkkineuleessa. Eli ylhäältä alaspäin neulottu. Ja pääntee on tämmönen samalla tavalla kaksin kerroin käännetty resori. Niskassa on lyhennetyt kerrokset. Tuolla noin näkyy. Ja muuten tämmönen hyvin simppeli raglan hihanen paita. Juju löytyy täältä hihoista. Eli hihat on tämmöistä pidennettyä helmineuletta, mikä nyt tässä huomaa hyvin, että ne näyttää tosi kaposilta, koska se vetää vähän tätä kasaan, mutta sen takia pitäisi jaksaakin nyt kastella, että saisi tätä pikkusen venytettyä tätä hihaa. Ei sitä tarvi ihan kauheasti venyttää, koska lapsi tykkää sille, että se on semmonen napakka se hiha, mutta olisi nyt kumminkin kiva, että siihen saa paidan alle laitettua. Muuten sitten vartalo-osio on ihan sileitä neuletta, hihan suissa resorit. Tänne hihoihin en ole laittanut, kun en ole tehnyt mitään kavennuksia juurikin sen takia, koska tää vetää niin paljon kasaan tää pidennetty helmineule, joten ihan vaan suorana on tehnyt nämä hihat. Ja sitten täällä vasta ihan just ennen resoria, niin täällä on taas sitten kaventanut muutamat silmukat. Ja sitten yksi oikein, yksi nurin resoria ja tänne kanssa se italialainen päättely. Sama homma täällä helmassa, eli en ole täällä, tai no siis sama homma, en ole siis täällä helmassa myöskään, en ole kaventanut ennen tätä resoria, vaan sit vaan vaihtanut pienemmät puikot ja yksi oikein, yksi nurin resori tänne sitten neulottu ja italialainen päättely täälläkin. Lankana mulla tässä oli Dropsin
Dropsin Soft Tweed tämmöisessä sinisessä sävyssä. Ja sen kaverina oli semmonen jäänsininen tuuli mohair. Ja tää Dropsin Soft Tweedihän on... Missä se näkyy tuolla? Eli 50% villaa, 25 alpakkaa ja 25% viskoosia. Eli tää on tämmönen tweed-pintainen tää lanka. Eli täällä on tämmösiä väriplänttejä sitten täällä langan seassa. Ja sitten taas tää Novitan tuulimohairi, niin tämähän on 60% mohairia ja 40% viskoosia. Ja sen verran tein, että en koko paitaa tehnyt 2 langalla. Eli tämän pääntien resorin, niin tästä jätin ton tuulimohairin pois. Koska mun mielestä tää tuulimohairi on yllättävän pistelevää ja lapsi on aika herkkä sille. Niin ajattelin, että tää on kumminkin se, mikä tulee sitten monesti ihan sitä kaulaa vasten. Oli siinä paitaa alla tai ei, niin sit jos se on semmonen pistelevä, niin se äkkiä lähtee kutittaa ja tää jää käyttämättä tää paita. Joten pääntien resoriin en laittanut sitä tuulimohairia mukaan. Eli se on ihan pelkästään tällä mikä tää nyt oli? Soft tweedillä. Pelkästään tällä neulottu. Ainoa tässä nyt on se, että minun vähän taas jänskättää, että kun se on pelkästään tällä, niin tää voi äkkiä lörähtää tää pääntie. Tää muutenkin on tämmönen aika melkeinpä venepääntie. Ihan just sen takia, koska lapsi ei tykkää, että se tulee kauhean niin kuin tähän lähelle kaulaa, joten silläkin tein vähän semmoisen leveämmän tästä pääntiestä. Mutta me luulen, että mun pitää tähän tehdä nyt se sama homma, mitä me tein silloin aikoinaan sen mun miehenkin neulepaitaan, että teen semmoisen tiukan ketjusilmukka rivin tänne niskaan, millä me vähän niin kuin tuen tätä pääntietä, että se ei lörähä. Että semmonen juttu pitää vielä tehdä joko ennen tai jälkeen sen kastelun. Ja me luulen, että se kastelu saattaa myös vähän auttaa tähän tuulimohairin pistelevyyteen. Mutta en voinut vastustaa sitä tuulimohairia ihan vaan sen takia, koska se väri oli niin täydellinen. Se oli niin semmoinen raikas jään sininen, että se kivasti raikasti myös tätä soft feedia. Että oli ehkä vähän semmoinen, miten se nyt sanoisi, vähän semmoinen tunkkasempi tai sellainen himmeempi tämän tweed-langan väri, niin tää kivasti raikastaa tää tuulimohair sitä. Mutta tämmönen. Ja tää kyllä tuli silleen aika lennokkaasti. Tässä ei pitkään nokka tuhissu niin sanotusti. Että tää valmistui. Nyt kun vielä sen saisi tosiaan kasteltua. Puikot mulla tässä oli itse asiassa niin, että mulla oli 4 puikko tässä vartalossa ja hihoissa. Ja 3... Ootapas nytten. Olisiko ollut niin, että mulla oli jopa 325 tässä pääntiessä, kun mä yritin tehdä mahdollisimman semmoisen napakan tästä pääntien resorista, juurikin sen takia, että se ei lörähtäisi. Ja sitten 3 puolonen oli täällä hihansuissa ja sitten täällä helmaresorissa. Joo, semmosilla puikkokoilla tein. Tämmönen paita. Ja siinä ne nyt oikeastaan on kaikki mun valmistuneet. Sitten mulla onkin vinopino näitä keskeneräisiä. Koska... Niin. Mut jos jotain nyt ollut ehkä niinku kivaakin tässä tämän vuoden tai tämän syksyn aikana näissä neulajutuissa, niin mä huomaan, että musta on tullut aika yksiavioinen näiden neuleiden kanssa. Eli siinä missä neuloskelin aika intensiivisesti tätä huivia, niin kappas kummaa se myös valmistui silleen aika nopsaan. Ja siitä inspiroituneena myös neuloskelin aika suorilta tämän karkkineuleen, ihan myös sen takia, koska tää vaan inspiroi niin ihanasti, tää väri. Niin tääkin sitten valmistui aika nopeeta. Ja tää oli myös sellainen tää toinen lapsen paita, että tää vei vähän sille mukanansa. En mä oikeastaan neulonut mitään muuta tämän aikana kuin tätä paitaa. Et oli semmoinen, että mä haluan tää valmiiksi, joten se parhaiten valmistuu, kun neuloo vaan tätä yhtä työtä.
Ja nyt tämä sama idea on jotenkin jatkanut täällä, jatkanut itsensä täällä myöhemminkin, mutta sen verran nyt on laajentanut repertuaaria, että mulla on nyt 3 työtä kesken samaan aikaan. Tai 3 tämmöistä työtä, mitä me oikeasti edistän samaan aikaan. Ja näytän täältä nyt tämän ensimmäisen työn, joka nyt niinku tihkaisee kaikista eniten. Ei sen takia, ettenkö haluaisi neuloa, mutta tää vaan jotenkin, mä en tiedä mikä tässä nyt on. Mutta siis täältä pussukasta löytyy mulla keskeneräinen lapsen lapanen, koska niin, suutarilapsilla ei ole kenkiä ja neulojan lapsilla ei ole lapasia. Joten täällä näin. Keskeneräinen lapane. Sain aika kipakkaa palautetta tässä syksyllä, että miten voi olla mahdollista, että lankoja on vaikka minkä verran ja kaikkea muuta kyllä sieltä valmistuu, sieltä neulontatehtaasta, mutta ei sitä mitä tarvittaisiin, eli lapasia lapselle. Eli sinne kurarukkasten alle tarvittaisiin lapasia ja niitä ei ole ja äityliin ei niitä saa neulottua. Ja tällaisen palautteen sain puolisolta ja siitä sitten inspiroituneena aloin sitten tekemään lapasia. Ja lapasethan nyt on vaan semmonen, että mä en tiedä mikä siinä on, että se niinkin paljon meinaa tökkiä. Ja aluslapasiahan nyt nimenomaan tarvittas, mutta koska olin justiinsa saanut noi ohkaset sukat valmiiksi, niin voi että tihkas jo mielessä, että lähtee ihan niin ohkaisella langalla pelkästään neulomaan lapasia. Tarkoittaa sitä, että taas semmoisilla ihan täysin hengettömillä puikoilla pitäisi ruveta neulomaan ja niissä kestää sitten oikeasti ikuisuus. Niin olinpa ovela ja sitten tämä lanka, mikä jäi nyt tuolta niistä sukista ylite. Eli tässä näkyy nyt sitä Zauberballia, mikä se oikein oli, mistä noi sukat tein. Niistä jäi aika reilustikin ylite. Niin otin tämän ja sen kaveriksi tällaisen Novitan violan. Eli tämmönen 80 villaa, 20 polyamidia, fingerin vahvunen Novitan, tämmönen tummanpunainen lanka. Nyt vähän palaa tuossa, muuttuu ehkä enemmän joulupunaiseksi kuin mitä onkaan. Eli ei ole ehkä ihan noin kirkaspunainen, mutta kuitenkin semmonen, mikä kivasti menee yksin tämän oranssilangan kanssa. Niin näistä yhdessä rupesin tekemään nyt sitten lapasia. Ja tässä on se ensimmäinen lapanen. Tämän pidemmällä en ole päässyt, mutta mä tykkään tästä, miten tää menee tää liukuväri täällä nyt tämän punaisen langan kanssa. Se jotenkin tulee ihanan tolleen, vähän silleen vaivihkaa tuolta se värinvaihto. Ja näähän nyt on siis siinä vaiheessa, että nämä pitäisi nyt vaan sovittaa, että onko sopivan mittaiset, että voisi tehdä vaan nämä kärkikavennukset ja ruveta tekemään toista lapasta, että voisi sitten viimeiseksi taistella nämä peukalot. Koska sehän on aina enemmän ja vähemmän semmoinen henkien taisto saada peukalot tänne lapasiin aikaiseksi. Mutta joo, nämä on nyt niin kuin täällä vähän tälleen vaiheessa. En tiedä mikä näissä nyt on tökkinyt. Kivaa lanka ja kivaa väri ja tarvekin olisi, niin mikä siinä onkin, että kaikki muut jutut sitten kiinnostaa enemmän. No mutta tämmöiset nyt täältä olisi tulossa. Ensimmäinen lapanen tässä vaiheessa. Joo, ja siis ohje tähän lapaseen niin ihan Novitan sivuilta on ottanut perus lapsen lapasen ohjeen ja sitä lähtenyt siitä säätämään sitten suunnilleen puikkokokoa ja silmukkamäärää kohille. Joo. No sitten työt, jotka on vienyt tätä lapasprojektilta aikaa ja ehkä olleet enemmän semmosia innostavia, niin ne on nämä seuraavat, mitä teille näytän. Ja ensimmäisenä näytän teille tämän mun Pipo-projekti. Onneksi tää näkyy tosi hyvin tummalanka ja tälleen, mutta siis Novita tosiaan lanseeras Novita lainelangan Signature-malliston ja mä kyllä rakastuin niihin värisävyihin ihan totaalisesti. Musta ne on niinku todella upeat ja niitä kattelin pitkään
Ja sitten hoksasin, että no hei, että niitähän on tullut tuohon Titityille myös myyntiin, missä niitä pääsi katsoa myös livenä niitä värejä, että minkälaisia ne on. Ja silmäni iskin kyllä tähän tällaiseen tumman luumun väriseen lankaan. Ja se täältä kerältä nyt löytyy. Mulla oli Titityille niitä semmosia bonuspisteitä, rahanarvoisia bonuspisteitä ja vastaavia. Ja hoksasin, että no hei, niillä me saan hommattuun just sopivasti yhden vyyhdin tätä. Mihinkäs se nyt jo hävisi? Tuolta löytyy se vyöte. Noitan Line-lankaa 4 Ply Super Fine. Tätä näin. Eli tää on siis 70% Falklandin villaa, 15 Blue Faced Leicester villaa ja 15% Blue Faced Kerry Hill. Nämä on ilmeisestikin eri lammasrotuja, niin näistä villoista tehty lanka. Ja tässähän on siis 100 grammaa ja 400 metriä. Joo, 100% villaa. Ja tästä vyyhdistä mulla olisi tarkoitus nyt saada aikaiseksi itselleni pipo. Eli mulla on ollut nyt jo muutaman vuoden käytössä semmonen iirispipo, minkä mä oon tehnyt semmosen hömppis vaaleanpunaisen tai vähän semmoiseen persikkaan taittava vaaleanpunainen sellainen pipo, mutta se alkaa olla vähän silleen semisti lörähtänyt, joten kaipaisin semmoista vähän napakampaa pipoa siihen rinnalle toiseksi. Ja aloin tehdä The Sweet Isla Beaniin pipoa, eli Elisaveta Klimenkon The Sweet Isla Beaniin pipo-ohjeella. Ja nyt tässä ollaan suunnilleen puolivälissä menossa. Eli ideana on, että tästä tulee semmonen pitkä pötkä, joka sitten taitetaan silleen sisäkkäin ja sitten vielä se reuna käännetään siihen päälle, että korvien kohdalle tulee tavallaan kuin nelinkertainen kangas tai neulos ja sitten muuten pään ympäri tulee semmoinen kaksinkertainen neulos. Me neulon tätä 2,5 puikoilla ja koitan tehdä aika tiivistä, että tästä tulisi oikeasti semmonen lämmin ja hyvin niin kuin, no ei hyvin, mutta edes jollain tavalla tuulenpitävä. Eli kaipaan semmoista kunnollista talvipipoa itselleni. Niin semmonen täältä on tulossa. Ja ihan siis sileitä neuletta. Ohje on tosi kiva. Voin kyllä suositella. Olen aiemminkin tehnyt näitä Sweet Isla Beania. On neulonut niitä lapsille ja aikuisille ja kyllä tykkään kyseisestä mallista, mutta jostain syystä mä en ole saanut koskaan tehtyä itselleni, eli ne on sitten aina päätynyt jonnekin muualle. Ongelmana ehkä ollut nimenomaan se, että sit niistä on tullut vähän väärän kokoisia itselle, joten nyt mulla on suuret toivot, että mä saisin tästä tehtyä sopivan kokoisen itselle. Mut joo, tämmönen näin. Ja siis tää langan tuntuma, niin tähän mennessä ainakin niin on kyllä tykännyt. Tää on vähän semmonen Tää on vähän semmonen, sormin tuntuu neulepinta ehkä vähän semmoiselta karkeahkolta, mutta mulla on jotenkin semmonen fiilis, että kun tän kastelee, niin tää vähän silleen todennäköisesti pikkusen pömpsähtää, ehkä, toivottavasti. Ja sitä kautta myös vähän tiivistyy tää neulepinta, joten mulla on suuret toiveet tämän suhteen. Mutta tähän mennessä ainakin niin on kyllä sekä väriin että neuletuntuma on todella tyytyväinen. Eli jos jossain kohtaa höpelöidyn, niin voi olla, että kyllä nämä Signature-langat on semmosia, mitä olisi kiva kokeilla neuloa vaikka johonkin paitaankin. Ja ainakin nämä värit on, siis nämä on niin herkulliset, nämä on niin mausteiset ja niin herkut, että ei tosikaan, tosi ihania. Kannattaa kokeilla. Mut joo. Tämmönen keskeneräinen. Ja tää on nyt ollut semmonen, mitä sitten aina täällä välillä, no koska tää on aina oikeeta, eikä tarvi ajatella, niin tätä on sitten helppo aina muutama kerros siellä täällä jatkaa sitten eteenpäin.
No sitten se työ, mikä on ihan todella niin kuin ollut semmoinen höpelyys, mikä hyppäsi silleen hyvin yllättäen puikoille, ei oltu suunniteltu, oli suunniteltu jotain ihan muuta, niin löytyy täältä. Ja tästä ehkä olikin, tai ei ehkä, vaan tästä olikin mulla edellisessä jaksossa semmoista pientä sneak peekia, että mitä tälle kerkisi tapahtuu tässä välissä. Mutta nyt on palattu suunnilleen siihen, missä oltiin ennen kuin tää joutui purkutuomion alle osittain. Ja työ näyttää tältä. Näin. Eli täältä on tulossa siis Kutova Kikan kirjoneule paita. Ja mallin nimihän on, nyt kun me tätä etin, Dirty Caramel. Tämän näköinen näin. Ja tää löytyy tästä Kutova Kikan Knittis tästä kirjasta. Ja tähän inspiraation sain siis langoista. Tarkemmin ottaen lankojen väreistä. Eli tässä syksyllä oli taas Dropsin ale, taas tää perinteinen ale, jossa oli näitä Dropsin Sky-lankoja alessa. Eli näitä tämmösiä, missä on alpakkaa pikkusen mukana. Dropsin Sky on 74% alpakkaa, 18 polyamidia ja 8% villaa. Ja se on tämmönen, miten tää nyt sanoisi, tämmönen kudottu kaapelilanka. Ja. No kuten tuosta paidastakin näkyy nämä värit, mitä mulla täällä on, niin nämä aiheutti akuutin kirjoneulepaita tarpeen ja semmosen, että en vaan voinut vastustaa. Tämmönen on mun väriyhdistelmä. Ja kun nämä näin kaupassa, niin sit vaan tapahtui semmonen höpelöityminen. Langat oli alessa ja ne vaan huuti, että näistä pitää tulla kirjoneule. Ja sitten vähän silleen semisti mun summamutikassa ostin sellaisen määrän, että okei, että vihreä on pääväri ja sitten näillä 3 muulla värillä tulee se kuvio. Eli siinä missä tuossa alkuperäisessä ohjeessa päävärinä on sellainen tosi kaunis ruskea, niin mulla päävärinä on nimenomaan tää vihreä. Sitten mä oon kääntänyt siellä muutenkin vähän toisinpäin näitä värejä, eli siinä missä siellä ohjeessa on valkoista, niin mulla onkin vaaleanpunasta. Ja sitten mulla on tämmöstä tosi kaunista vähän niin kuin burgundin punaista tai tämmöstä oikein tumman viinin punaista, millä sitten teen näitä yksityiskohtia, mitä tuossa ohjeessa on tehty mustalla värillä. Ja joo, mä oon nyt siinä vaiheessa tätä kaaroketta, että täällä tehdään vähän niin kuin viimeisiä kerroksia, että kohta erotellaan hihat. Ja sitten sitä vielä jatkuu hetken aikaa tätä kirjoneuletta vartalossa, hetken aikaa myös tuolla hihoissa. Ja sitten tulee pitkältikin yhdellä värillä se loppuosio tuossa ohjeessa. Noin. Tältä näyttää eestäpäin. Eli mä oon menossa nytten käytännössä tossa kohtaa tätä kuviota tekemässä noita ruutuja. Ja alun perin mä tämän ohjeen pongasin netistä, semmonen kuin meilläkotona.fi, semmonen sivusto. Siellä on monia tämmöisiä neuleohjeita ihan ilmaisiksi tarjolla suomen kielellä. Ja aloin sieltä sen ohjeen mukaan tehdä tätä. Mutta sitten olin päässyt suunnilleen tähän asti tässä kirjoneuleessa, niin siinä kohtaa huomasin, että nyt niin tästä eteenpäin tämä ohje vaan ei lähde pelittää. Eli siellä oli jotain niin kuin hassua ja sitten kun sitä tarkemmin tutkailin, niin totesin, että nyt niin kuin ei täsmää silmukkamäärät. Joten päädyin sitten menemään kirjastoon ja lainaamaan tämän kirjan ja sitten hoksasinkin, että sitä oli ilmeisesti vähän tiivistetty sitä ohjetta tai jotain muuta vastaavaa. Siinä oli tapahtunut, että
se ei sitten ihan ollut samanlainen se ohje, mikä täällä kirjassa on. Joten suosittelen vahvasti, että kannattaa katsoa sitä alkuperäisestä lähteestä se neuleohje, jos vaikkapa tähän innostutte. Mutta tämä on nyt vienyt jotenkin ihan mukanansa. Tämä ei todellakaan ole yhtään sellainen kirjoneulepaita, mihin olisin ollut niin kuin innostunut missään vaiheessa, mutta nyt jotenkin nämä värit ja sitten tämä kuvio ja kaikki, niin tämä vaan oli jotenkin semmoinen, että no nyt tämä kyllä iskee aika lujaa. Joten tätä on tullut tehtyä aika paljon. Ja tässä mulla on ohjeesta poiketen, niin mulla on 4 puikot, että me saan vähän tiiviimpää tästä. Kutova Kika käyttää aika isoja puikkoja mun mielestä noissa ohjeissaan. Me en millään saa sitä neuletiheyttä menemään silleen, että me saisin sen pelittää, joten mun on pakko ottaa pienemmät puikot. Ja me teen tätä nyt koossa M, joten mä toivon, että tää mun fiksaus nyt jollain tavalla pelittää, että siitä tulee sitten semmonen sopiva. Semmonen rento paita, mutta ei semmonen niinku liian oversize. Semmonen sopiva. Mutta joo, tätä täällä nyt edistelen ja tää on vienyt aika totaalisesti nyt mukanaan. Ja tän toivon, että jos saisin tässä tämän vuoden aikana valmiiksi, niin olisi kyllä ihan huippua. Tai oikeastaan kaikki nämä 3 keskeneräistä työtä, jos saisin valmiiksi nyt tämän vuoden puolella, niin olisi se nyt aika todella jees. Kaikille näille on tarvetta. Mutta tämmöiset jutut tällä kertaa. Tervetuloa ensi kerralla kans mun kanssa neulomaan tai ompelemaan, katsotaan mitä sitten tehdään. Ja ihana kun olit mukana. Kivaa joulun alusaikaa ja kivaa loppuvuotta. Nähdään taas. Heippa!